se oli vielä sitä aikaa, että mä olin just lopettanut arvottomat ja mä tuotin Jaki ohjasi Rikosta ja rangaistusta, joka oli Dostojevskia. Ja sitten tämä jotenkin oli myöskin hyvin dostojevskiläinen tämä klaani. Ja siinä sitten jotenkin tuli idea siitä oikeastaan, että mitä mä nyt tekisin. Arvottomat oli mennyt suhteellisen hyvin ja mä kuvittelin, että mä voisin saada seuraavan vielä rahoitusta. Ja päätin sitten valita klaanin monestakin syistä. Sitten se on hieno teos ja verikoinen, niin kuin käsittelytapa, absurdi, Tronski-hurja ja oikeastaan kaikki elämän niin kuin nämä perusasiat käytiin läpi hyvin erikoisella otteella. Ja yksi asia myöskin, mikä minua kiinnosti, tässä oli niin kuin Hispala. Mä luin sen, mä heti ajattelin, että tähän sopii Hispalaan. Sitä ei kirjassa koskaan mainita sitä paikkaa, että se olisi Hispalassa. Mutta kun mä luin sen, niin heti ensimmäisellä sivulla niin tuli, tähän täytyy olla Hispala. Mä tunnen sen siitä, kun lapsena mun äitini asui tuolla Tahmelassa, siis täältä kotoisin. Ja usein käytiin siellä Hispalassa jo silloin lapsuudessa. Ja sitten myöhemminkin jotenkin se niin aukesi mulle se kirja ja mä näin sen niin heti elokuvana. Se oli hyvin visuaalinen kieli, mutta koko se niin asetelma. Ja mä olen tehnyt paljon elokuvia, tai niin montaa, mutta ne muutamat mitä olen tehnyt, niin jossa oli vain pari näyttelijää, päänäyttelijää. Tässä oli niin yhtäkkiä mahdollisuus tehdä elokuva, missä on todella suuri määrä hienoja rooleja ja tämmöinen sukutarina. Ja monet oikeastaan, tai jotkut kriitikot jopa vähän ihmettelivät, että kun mä olen tehnyt arvottomat, joka on tämmöinen nuorten miesten intellektuaali, tämmöinen eurooppalaistyyppinen leffa, että miksi mä tartuin tämmöiseen suomalaiskansalliseen sukutarinaan. Mutta musta se oli niinku, se oli todella niinku jotenkin itsestään selvää, että se täytyy tehdä. Ja tosiaan löysin näyttelijöitä. Siihen aikaan se on niin helppoa kuin nykyään, että kaikilla on showreelit ja on tietokoneesta saa hetkessä valokuvat ja näytteet, mitä näyttelijät on tehnyt. Silloin piti oikein lähteä etsimään. Ei ollut casting roolitusihmisiä. Ja mä soitin sitten tietenkin Lasse Pöystille, jonka piti myöskin olla siinä Aitomäkisen elokuvassa. Hän oli silloin Dramaattenin, Ruotsin Dramaattenin johtaja. Mä ajattelin, että vastaako se mun puheluukaan. Soitin, että toivottavasti tässä Mikko Kaurismäki, että haluaisiko tulla Kalaania näyttelemään. Niin sanoin, juu, ilman muuta. Se oli sille, että hän romaani. Ja tunsi, koska hän piti olla siinä Aitomäkisen. Kyllä, joo, hän tunsi. Ja se lähti, ja se lähti aika mukavasti. Ja se on mun vakionäyttelijöitä sitten Väänänen ja Velvonpää ja Mikkari ja tällaisia. Mutta sitten nämä nuoret näyttelijät, niitäkään ei ollut silloin ihan niin kuin pilvin pimein. Markku Halme oli yhden elokuvan Mikko Niskasen kanssa. Tämä Mirjan rooli, niin ihmiset oli kuullut siitä, että mä etsin näyttelijöitä. Mä sain hirveän määrän sitten aika paljon näitä niin kuin yhteydenottoja ja valokuvia ja kirjeitä. Ja sitten sieltä tuli sitten toi Minna Soisalon valokuvat ja oikeastaan aika nopeasti sitten päädyin siihen, että hän olisi sopiva rooliin. Ja no esimerkiksi tämä isän rooli Niemelä, semmoista hauska tarina, koska me sitten lähdettiin Aken kanssa Tampereelle etsimään miesnäyttelijä just erikoisesti tähän rooliin. Me mentiin Tampereen teatteriin ja siellä oli Niilin pitkän päivän matka yöhön teatteriesitys. Aika pitkä, se oli väliaika.
Me katsottiin sitä väliaikaan asti. Me piti samalla, se alkoi olla työväenteatterissa toinen, mitkä me oltiin kanssa aina, että mennään sieltäkin katsomaan. Jälkeenpäin Niemelä sanoi, että se oli ihan järkyttävää, kun hän tuli tauon jälkeen taas näyttämälle, näkee, että meidän paikat oli tyhjiä, että me oltiin lähdetty kesken pois. Se oli jäänyt huonoin jälkeen, toinen puolisko, toinen akti. Mutta me oltiin tehty päätös sitten jo onneksi puoli aikaa, että siinähän se on, mutta kun oltiin sovittu, että mennään tuolle työväenteatteriin vielä, niin lähdettiin sitten. Tietysti Niemelänkin kanssa tehtiin monta elokuvaa, Aki ja minä. Ja näin Antti Liitto ja kaikki oikeastaan se niin ihan mukavasti ihmiset kaikki suhtautuivat hyvin, hyvin positiivisesti siihen. Ja ketä täällä on muuten näyttelijöitä paikalla? Käsi ylös. Ei näe kuin käsi. Terve. Moi. Näin on. Hienoa. Mä oon Elina Rintala tuolta Tampereen teatterin klaanista. Joo, kyllä. Hyvä. Se oli mukava aikaa. Oli kaunis kesä. Näkyy kuvistakin. Ja asuttiin Pispalassa, niin siellä oli alueessa vanhoissa koko ryhmä. Ja illat istuttiin, tai silloin kun ei kuvattu, niin tuolla Pispalan pulkkarissa. Ja saatiin hyviä ideoita aina. Potkua vähän. Kaikin puolin oli mukavaa. Se oli ikävä, että kerran tultiin saaresta kuvauksesta, niin se meidän semmoinen, millä ruudattiin kameroita ja alustoa, niin se upposi siinä. Kameralla haikettu kaikki niin sitten tuohon Pyhäjärveen. Ja kuvaaja hyppäsi, sai vielä kun kameramme saatiin, siinä kameralaitos sen verran painava, että se ei lentänyt, mutta objektiivilaatikko lensi sinne Pyhäjärveen ja statiivit ja kaikki. Kuvaaja hyppäsi ja sai objektiivilaatikon kyllä kiinni. Ja sitten niitä kaikki metallivien paljastamilla etsittiin siellä niitä kalustoja. Linssit oli kastunut ja niitä piti viikko sitten kuivatella. Ja haalia lisää kamaa niin hävitellen tai koneiden tilalle. Mutta se meni sitten siinä Pispalassa ja Pultterissa viikko mukavasti. Arto Jalonen on siinä eturivissä, niin Pispala asiantuntija, Lauri Viitamuseon puheenjohtaja, niin varmaan saatte, Mikalta nyt kysellä noista kuvauspaikoista, niin saat hyvää materiaalia sinne Pispala-kierroksille. Eiks vaan? Ihan kaikkea ei kuvattu Tampereessa. Se, missä tämä Piken asunto kämppää oli, niin se oli tuolla se Akaan jossain siellä seudulla. Mutta esimerkiksi sekin, missä nämä souteli kanootilla. Niin mulle, kun kerrottiin, että Tampereelta ei löydy tämmöistä paikkaa. Ja mä katsoin Suomen karttaa, semmoista isoa karttaa. Mä katsoin, että tuossa Kirkkolan kohdalla on tämmöinen sininen läntis, järvi, ja mennään Jakin kanssa sitten katsomaan sinne. Sieltä löytyy aivan mieletön. Tosiaan se, missä ne menee veneellä. Haastattelin Kari Väänästä ja Juhani Niemelä ja taisivat muistaa molemmat just tuon paikan. Siellä on heidän muisteluksiaan myöskin siellä klaaniromaani.fi-sivulla ja myöskin Mikan haastattelu. Varmaan tämähän taltioidaan sinne, se on ollut keskustelu on katseltavista siellä myöhemmin ja sinne tulee myöskin muutaman muun näyttelijän, myöskin Minnan haastattelu ja Tuija Vuolta. Joo. Mitäs muuta? Mitäs niin jälkeenpäin? Nyt oli hieno nähdä tosiaan tuo elokuva 40 vuotta jälkeenpäin, on muutamaa vuotta en sitä nähnyt. Niin miten sanoisit nyt näin 40 vuotta myöhemmin, että miltä se vaikutti? Tai vaikuttaa? Miten se vaikutti sun uraasi esimerkiksi? Mun uraa, niin kyllä se jatkuu vielä tämän jälkeen. Joten
kyllä tämä on yksi mun mielielokuvia, eikö sellainen, niin kuin, tämä oli se jotenkin erikoinen ja varmasti tästä romaanista ja kaikista näyttelijäkaartista johtuen on ikimuistona ja aina lämmöllä muistelen, että tosiaan muistan, että tutut kriitikot ihmettelivät, että mistä mä teen tämmöisen niin kuin suomalaisen sukudraaman, enkä tehnyt jotain Jean-Luc Godardin tyyppistä, mutta mun mielestä se oli hyvä valinta ja pysyy kyllä sydämessä. Isäni kuoli silloin pikkusen ennen kuin te otitte sitten yhteyttä. Ikävä kyllä hän ei saanut koskaan tietää tästä elokuvasta. Ja tapasitko sä hänet koskaan? En koskaan tavannut. Oli kyllä, että on alettu jo miettiä, mutta ei tiedetty, että hän sitten osattu arvata, että hän niin nopeasti sitten Aivan. lähtee. Se olisi ollut hieno tapaaminen. Luulen, että hän olisi pitänyt kyllä tuloksesta elokuvan osalta. Tästä aika ranskia dialogia oli tässä. Oliko se nyt? Nehän oli kaikki melkein kirjasta, eikö ne ole? Kyllä hyvin uskollinen mun mielestä niin kirjalle ja myöskin näytelmä. Mä tein sen ekan käsikirjoitusversion yksin ja sitten Ryösen Akin mukaan tehtiin sitten tuo lopullinen versio. Nyt on tosiaan viirusta viimein saatiin se sinne Tampereen teatteriin myöskin. Ohjaaja siellä Pasi Lampela otti muun ensimmäistä kertaa 14 vuotta sitten yhteyttä. Niin kauan sitä sitten hierottiin ennen kuin se Kanninen antoi luvan, että nyt se näyttämälle sopii. Mä muistaakseni joskus 13 vuotta sitten haastateltiin sinua ja kysyt nimenomaan aiheena siitä, että miten sun mielestä Skaani istuu näyttämölle. Mitä mä sanoin? Erinomaisesti muistaakseni. Se on siellä kanssa se haastattelu siellä klaaniromaani.fi sitten. Ilmeisesti sitä sitten uskottiin ja nyt se on siellä pyörimässä. Hieno juttu. Joo, tässä tuli sulle muutamia. Me voitaisiin tässä pidettää vähän keskustelua. Kyllä, joo. Kyllä mulla juttua riittää. Äänessä aiheena on niin lähinnä tuo näytelmän ja elokuvan kerronnan välinen ero ja ihan yleisellä tasolla. Ja sitten jos viriää keskustelua ihan tästä klaanistakin, sä oot nähnyt näytelmän myöskin. Joo, kiitos. Joo, ei sitä kannattaisi puhua, jos ei sitä olisi nähnyt. Kaikki elokuvat ei kestä hirveän hyvin aikaa, mutta tässä on kyllä erinomainen poikkeus, koska 40 vuotta mennyt, kun humahti tietysti monessa muussakin mielessä, mutta tämä leffa on yhtä vahva, tekee yhtä vahvaa vaikutuksia ja toimii yhtä hyvin kuin aikoinen. Se ei ole totta ollenkaan kaikkeen kanssa. Ja sitä paitsi aika hyvännäköinen kopio ilmeisesti on, mikä sanoi, että on tehty uusi versio. Elokuva ja teatteri, nehän molemmat tietysti pyrkii kertomaan tarinaa. Siinähän on eroja, joka on kauhean suuri. Ja monesti taustalla voi olla joko alkuperäiskäsikirjoitus tai sitten kirja. Ja kirjasta se ei ole kauhean helppoa tehdä. Siinä on monta syytä. Se tapa, millä niissä kirjoissa kuvataan henkilöiden niin kuin sisäistä maailmaa ja omia päätöksenteon perusteita, niitä on vaikea niin kuin draamassa esittää. Ja sitten toinen asia on se, että pitkä leffa vastaa tuommoista 70-80 sivua ja pitkät kirjat tarkoittaa, että niitä pitää aika tavalla tiivistää. Sen takia myös novelleista on saatu aika hyviä. Hitchcock on tehnyt hirveästi niin novellipohjalta leffoja, koska niissä on se selkeä esittely ja sitten yksi kunnon käänne ja pieni yllätys siihen loppuun. Onko liian nopeasti? Pysyttekö niin perässä tai kuuluuko tämä hyvin ilmeisesti, kun kukaan ei protestoi? Ne erot, niin kuin varmaan tiedätte, teatterin ja elokuvan välillä ei niin hirveän suuria ole, että molemmat pyrkii tekemään niin kuin halutun vaikutuksen katsojaan. Draama koskettaa ja komedia naurattaa ja niin poispäin. Elokuvassa voidaan aikaa tiivistää, manipuloida, käsitellä aika tavalla vapaasti.
Ja niin kuin vain elokuvassa voidaan esimerkiksi tietynlaista suspensea tehdä sillä tavalla, että näytetään joku toinen henkilö, joka odottaa jotakin vaikka aseen kanssa, sitten nähdään toinen, joka on tulossa, leikataan vuorotellen, ja sitä aikaa voidaan käyttää aika vapaasti ja rakentaa sellainen tilanne, jota niin kuin teatterin näyttämällä on täysin mahdotonta tehdä. Näkökulmakuva on hirveän tärkeä elokuvassa, eli voidaan kertoa jonkun henkilön kautta, ja mitä hän näkee, sitten nähdään hänen reaktionsa ja sitten mitä on tapahtunut. Ja tämäkin on teatterissa aika hankalaa, mutta monet näistä on sellaisia aika teknisiä asioita. Totta kai niin kuin miljöödramaturgia merkitsee, missä maailmassa toimitaan, että sillä on niin oma roolinsa, kun teatteri on toisenlainen. Teatterissahan katsojat tekee, tai ohjaajat, näyttelijät, esitys tekee katsojien kanssa sopimuksen, että tämmöistä tämä on nyt mielikuvitusta, että näyttelijä menee siihen kyykkyyn, niin se voi olla kivi. Sen päällä voi istua ja kaikki hyväksyy sen. Ja myös se, että ei tarvitse olla sillä tavalla realistisesti esimerkiksi oikean ikäinen tai oikean näköinen. Katsoja kyllä hyväksyy sen, että 30 esittää teini-ikäisiä ja niin poispäin. Mutta niin kuin sanottu, tärkeintä on se vaikutuksen tekeminen ja se niin kuin jos pohjana on kirja, kun sanoin, että siinä ei läheskään aina, tai se ei ole helppoa siitä onnistua, niin on löytää se ydin sieltä. Ja esimerkiksi mun mielestä nämä molemmat, sekä tämä teatteriversio, joka on mun mielestä vähän tiiviimpi kuin tämä, ja sitten elokuvaversio, on löytänyt sen. Ja tärkeintä on se, että siinä tapahtuu jonkinlaista kehitystä, on päähenkilö, ja päähenkilö ei ole siinä elokuvan ja näyttämään lopussa samanlainen kuin alussa, että jotain on tapahtunut, jotain mitä hän on mihin hän on itse voinut vaikuttaa, ja sillä tavalla se draama toimii. Tässähän on tämä Aleksanteri on selkeästi päähenkilö Markun esittämänä tässä leffassa, ja sitten Antti Tiensuur tekee kauniisti sen tuolla teatteripuolella. Erilaisia loppuja näissä kaikissa kolmessa on siis kirjassa, elokuvassa ja teatterissa, niitä on hauska tietysti vertailla keskenään, niitä on vaikea asettaa järjestykseen. Mutta kaikki kertoo siitä, mistä on kyllä kysymys tässä jutussa, ja on siinä mielessä onnistunut. Ehkä mä en tulista nyt tässä vaiheessa pitempään, jos ei ole kysyttävää tai kommentteja. Ja jos vaikka yleisöltä nyt kysymyksiä Mikalle tai Juhalle. Okei, sitten varmaan Anssi jatkaa. Joo, mun mielestä Anssi voisi jatkaa niin elokuvan musiikista ja sen merkityksestä elokuvan kokonaisuutta ajatellen ja teidän yhteistyöstä Mikan kanssa ja niin poispäin. Miten klaanimusiikki syntyy? Kaikista tämmöisestä. Kerro. Olipas hyvin kysytty taas. Mä oon kauhean hyvä vastaamaan tämmöisiin laajoihin ja isoihin kysymyksiin. Tässä mennään. Niin, että miten klaanibiisi syntyi? Miten se klaanibiisi? Niinpä. 40 vuotta sitten. Muistatko sä, mitä tapahtui? Sä jotain kirjoitit siitä. Sinne klaaniromaani.fi. Joo, kyllä on. Onhan sitä tullut höpistöä tästä aiheesta varmaan eräänkin kerran. Mutta minkälaiset speksit toi Mika antoi, kun se toipui siitä? Mä sain, jos lähtee tosta, mutta niin kyllähän mä sain heti romaanin ja käsikirjoituksen sain. Ja siitä sen jälkeen mitä me puhuttiin? Me puhuttiin semmoista, että tähän pitäisi saada musiikki ja jotain niin kuin sopivaa musiikkia tuonne niin kuin elokuvissa yleensä tuppaa olemaan. Sori, lähti. Se vähän niin kuin tämä mustalaismusiikki. No nyt sä johdattelet kyllä ihan selkeästi. Kyllä mulla niin kuin, totta kai siinä kohtaa, kun tajuttiin, että mikä tämän romaanin ja elokuvan, mitä siellä taustalla on, muun muassa mustalaismusiikki, sopisi siihen hyvinkin, koska kyseessä on romaanihenkilöitä, siis romaanissa. Romaani. Niin, romaani. Ja kyllä sieltä ilman muuta niin kuin mulla juolahti mieleen heti alkajaisiksi, että voisi käyttää mustalaisasteikkoa, mikä on ihan oikeasti olemassa tällainen termi. Ja
siis teoreettinen juttu musiikissa. Ja mä sitten kaivoin mustalaisasteikon esiin jostain mieleni sopukoista ja lähdin keittiöstä kammariin pianon ääreen. Ihan oikeasti tämä oli kyllä jostain syystä yllättävän selkeä tapaus. Mä en todellakaan ihan niitä yksityiskohtia muista siitä, mutta yllättävän selkeä tapaus pianon ääreen, sormet koskettimille ja se lähti siitä. Ja se tuli niin kuin kerralla valmiiksi, melkein kerralla. En voi väittää, että ihan täysin valmiiksi kerralla, mutta melkein. Ja sitten siinä ei kyllä montaa tuntia mennyt, kun oli valmis toi kappale, nimenomaan toi, mikä kuullaan lauluna. Siitä tuli heti kerralla sellainen biisi, eli laulu. Ja sitten myöhemmin kyllä pyydettiin jopa sanoitus, koska Mikan mielestä kuultuaan ton demona, tai miten me nyt oikein tehtiin, esitinkö mä sen ihan livenä pianolla vaan sulle silloin. Kyllä mä silloin demojakin äänittelin, mutta että se oli kerralla valmis laulun kuuloinen kappale ja Mika halusi sen sitten sanoitettavaksi ja laulettavaksi tuossa elokuvan lopussa ja näin siinä kävi sitten. Se on sitten taas toinen juttu, mitä kaikkea sitä tehdessä. Se vähän muuttui monta kertaa siinä lopussakin, yllättäviä käänteitä. Niin, kyllä sehän lähti kyllä tekemään, mutta se päivää ennen sitä miksausta. Eikö se ollut aivan niin kuin... aika kuitenkin lähellä no joo, sitä. Siis me oltiin Tampereella joka tapauksessa J.J.-studiolla, käytiin jotain pusaamassa siellä, mutta mehän ei äänitetty. Mä en äänittänyt kyllä niitä musiikkia ei äänitetty täällä Tampereella, vaan Helsingissä Finvox-studiolla. Mutta sitä kyllä käytiin JJ-studiolla tuumailemassa sitä asiaa. Ja Juisekin oli siellä silloin paikalla. Ja Mika antoi, siis teki toimeksiannon Juiselle, että tähän kappaleeseen teksti. Ja niin no, kyllä mulla silloin oli tosiaan demo olemassa siitä, että hän pystyi niin ottamaan mukaansa nauhoituksen ja siihen lähtee sorvaamaan sitä tekstiä ja loppu. Ja sitten se teksti tuli ja se oli aika lähellä jo miksausta siis joka tapauksessa. Oli jo, ei se montaa päivää. Ja katsottiin sitä, että ei tämä nyt kyllä on nyt oikein. Niin kuin, mä sanoin, että se on Juise tehnyt huonon tekstin, mutta mä sanoin, että ei tämä nyt kyllä ole tähän elokuvaan se oikein. No Juise lähti kiltisti kotiin ja yön aikana teki sitten täysin erilaisen tekstin. Eli tuo, mikä tuossa kuullaan, joka oli sitten täydellinen klassikko. Ei se ihan täysin uutta tekstiä vääntänyt siitä, vaan se korjaili sen. Niin siinä mielessä joo. Siis jos mä nyt on tuommoinen peittisen tarkka välillä näissä asioissa, että kyllä se, niin se sama teksti lähestyi niin kuin alku. Muistaakseni se oli ihan se alku oli jotakuinkin. Ensimmäinen säkeistö oli sinne päin, mutta sitten kyllä lähti niin kuin ihan uudella tavalla liikkeelle ja siitä tuli tällainen elokuvaan sävyihin, elokuvaan sopiva teksti ja sen kaiken lisäksi sitten vielä, miten sitä nykyään sanotaan, tuli viraaliksi, mutta vasta monta vuotta myöhemmin, koska niin, itse asiassa sitähän laulusta äänitettiin myös, tai miksattiin myös tuo, ja printattiin, eli mitä hemmettiä. Siitä siis kaiverrettiin single, ja toiselle puolelle tuli instrumentaaliversio. Ja tämä single eksyi joskus radioonkin, ja siellä se eksyi Peter von Bachin
kätösiin ja Petteri rupesi sitä soittamaan omissa ohjelmissaan, varsinkin sen jälkeen, kun ihmiset rupesi kyselemään KO-laulua, että voisiko kuulla sen radiosta. Ja se tosiaan sitten pikkuhiljaa levisi oikein niin kuin laajemman yleisön kuuntelukappaleeksi. No, siellähän se soi, edelleen. Ja aika monta kymmentä versiota on levytettykin. Joo, ei se sitten jäänyt siihen Päivi Portaankorvan versioon. Eli miten niin Päivi Portaankorva, joka on tamperelainen laulajatar, miten hän sitten siihen päätyi? Kyllä sulta tuli ehdotus. Ei, itse asiassa Sytelän Vesa ehdotti. Kato, kun me etsittiin, että mistä me saataisiin semmoinen sopiva laulaja, jonka ääni sopii juuri tähän niin kuin ikään kuin Mirjan laulettavaksi tai Mirjan lauluksi. Muistaakseni jopa jossain vaiheessa oli Mirjan laulu nimellä tämä kappale. Joo, niin taisi olla joo. Mutta sitten se vaihdettiin ballaadiksi elokuvasta Klaani. Mutta joo, eli se ei montaa kertaa sitäkään, eikä montaa ajatusta kerennyt itse mietintää tehdä sen asian suhteen, kun miten älysinkin kysästä Vesa Sytelältä, joka aikoinaan toimi muun muassa Gränsland-yhtyeen rumpalina ja niin poispäin. Hän oli meidän hyvä tuttumme, on vieläkin. No, hän niin kuin ties Päivi Portaankorvan ja ehdotti sitä ja eihän siinä mitään. Kokeiltiin, eikä sitä sen enempää tarvinnut miettiä asiaa. Päivi tuli siinä syyskuun alkupuolella Finvox-studiolle ja lauloi tämän. Ja meillä oli konsertti tuossa välillä ollut. No, kyllä on joskus silloin tällöin jotain niin kuin esimerkiksi tämmöisiä yksityistilaisuuksia, mutta lähinnä. Mutta pari kertaa on ollut ihan julkisia konserttejakin vuosikymmenien saatossa, jossa Päivi on ollut laulamassa. Mutta tosiaan se ei jäänyt siihen Päivin versioon, vaan niitä on 30-40 levytystä jopa ton jälkeen tehty. Että niitä on muun muassa, niin kuin mä tuossa aikaisemmin illalla totesin jo, että yksi parhaimpia versioita on Harri Marstion tekemä versio, joka on aivan jotain muuta kuin Päivin tommoinen heleä, kaunis, tyttömäinen soundi, niin Harrilla on päinvastoin raspikorkku soundi. Mutta jos joskus teillä on aikaa YouTubesta vaikka kelailla ja katsella, kaivella, niin sieltä löytyy Harrin versio ja se kyllä kannattaa kuunnella, erittäin hieno. Ja ketä muita on, siis todella siellä on ihan oopperalaulajista. Kaikkien ehkä hauskin versio tästä on erään flamenco-ryhmän tekemä versio. Sitä ei taida löytyä YouTubesta sentään, mutta niin mä sain joskus aikoinaan levytyksen. He olivat tehneet oikein levytyksen flamenkkona ballaadielokuvasta Klaani. Kyllä, toimii. Ja kaikki, ketkä on kyselleet multa, että saako sovittaa tai saako tehdä jotain, mä sanon, että ilman muuta, koska musiikki on tarkoitettu kuultavaksi ja käytettäväksi silläkin tavalla. Ettekö te halunnut kuulla sitä juttua? Joo, kerro vaan. Mä olin sitten tosiaan tuolla Helsingissä, tai oikeastaan siis Finvoxilla tehtiin tätä elokuvaa musiikkia. Ja mulla on kyllä siitäkin aika tarkat muistiinpanot, mutta en mä nyt niitä viittin ottaa mukaan sentään. Tehdään joskus joku muu arkistointijuttu tästä, jos niikseen menee.
Mutta että Mika kutsui mut kotiinsa sitten sen parin viikon ajaksi, mitä studiossa oltiin. Ja mä olin niin kuin Emmi Riston kanssa siellä ääniteltiin ja soittajistoa kävi paikalla eri päivinä enemmän ja vähemmän. Ja oli viuluja ja oli lyömäsoittajia, niin kuin tuostakin kuullaan. Patarumu paukkuu ja Kukon Sakarin huilu livertelee ja mitä kaikkea siellä oli. Mutta tämä, että mä siellä Mikan omakotitalon, me oltiin siis Kauniaisissa Mikan omakotitalon ulkorakennuksessa 40 vuotta sitten syyskuussa. Siellä sitten aina nämä yöt vietin ja toki aina illalla Mikan kanssa siinä sitten tuumailtiin ja mietittiin, mitä päiväaikaa oli saatu valmiiksi. Eihän Mika siellä tietenkään studiolla pyörinyt koko aikaa, vaan oikeastaan vasta siinä kohtaa, kun oli tuo laulun saatu valmiiksi jo, että siellä oli jo Päivi käynyt laulamassa sen ja siinä oli silloin taustana vasta kitara ja basso. Sen piti olla aika riisuttu versio. Mika tuli kuuntelemaan sitten studioon tuon laulun ja totesi, että ei himputti, tähän täytyy kyllä laittaa viuluja vielä. Eli teki tilauksen viuluarrista siihen mukaan ja tultiin sitten Kauniaisiin ja minut komennettiin siihen ulkorakennukseen. Sitten mä huomasin sitten vielä, että sinähän ei lukkoja ollut. Ei ollut hakaa ovessa. Ja siinä lähtiessään Mika vielä sanoi, että muuten hei, Anssi, täällä Kauniaisissa liikkuu yksi puukkomies. No, mä valvoin koko sen yön ja kirjoitin sitä arria siinä, viuluarria ja sen takia, kun siihen sitten tuli kaikenlaisia tuommoisia erikoisia glissandoja ja vonkutuksia jousiston kanssa, mutta aamulla kuitenkin pirteänä taas studiolle. Siinä oli kerennyt, koska se oli ihan lyhyellä varoitusajalla, muutaman tunnin varoitusajalla vielä piti saada se viuluryhmä paikalle. Et siinä ei mennyt sitten, niin mä en muista siinä samana päivänä, kun aamulla soitin viuluryhmälle, että pääsettekö tuleen. Ja iltapäivällä ne kävi sitten vetämässä viulut nauhalle. Ja olihan se aikamoinen tilanne, täytyy sanoa, koko yö siellä. Vaaran paikassa. Vaaran paikassa, joo. Okei, semmoinen juttu. Niin se on sen takia mä sanoin, että se puukkomies että se pysyy söissä. Pysyy valveilla aivan. Eli yhteistyö on jatkunut siitä. No on. Ai niin, joo, sekin vielä, aina nyt sitten pikkuhiljaa näistä höystelyistä innostuin, niin on me tehty toinenkin loppulaulu. Itse asiassa, kun ei näitä siis elokuvan teemaan perustuvia loppulauluja, niin niitä on, meillä on Mikan kanssa yli 10 yhteistä elokuvaa jo takana, yhteistä elokuvaa. Niin 2 niistä on siis loppulaulu, ja se, joka perustuu siis siihen original-teemaan. Eli se toinen on 10 vuotta sitten ilmestynyt The Girl King-elokuva. Siinä laulaa Johanna Rusanen sitten sen loppulaulun. Ja silloinkin se oli sillä, että Mika pyysi, että nyt tehdään taas loppulaulu. Mutta sitä ei sitten kyllä tehty Kauniaisissa ulkovarastossa eikä tarvinnut puukkomiestäkään pelätä. Mutta joo, tämmöinen juttu. Tämmöinen yhteistyö elokuvassa säveltäjän ja ohjaajan välillä harvinaista, kun teillä on, sä oot niin Mikan kovissäveltäjäksi, niin joku näin sanoo. Harvinaista, onko? No,
Yleisesti ottaenko? Yleisesti ottaen. En mä tiedä. Kai niitä siis... Kyllä niitä on. Yllähän näitä nyt on. Niin, loppujen lopuksi. Aika merkityksellistä varmaan elokuvan Niin, kannalta. no kun luottamus syntyy, niin se syntyy ja sitten yhteistyö on mukavaa ja on helppo tehdä hommia, kun pystyy jo ennakoimaankin, että mitä toinen ajattelee. On oppinut tyylin, on oppinut tavat. No, täytyy sanoa, että mä jo silloin tehtiin toista yhteistä elokuvaa, niin silloin jo osasi jotenkin suhtautua kaikkeen, jopa siihen, että kuinka myöhään valvotaan yhdessä ja kaikkea. Se helpottaa aina sitten. Se oli vähän kryptinen lausahdus teille. Tuleeko muuta mieleen vielä? Ottaa vähän. Kai Anna tulla vaan. Ei vaiskaan. Ei vaiskaan, mutta Mitään kysyttävää yleisöltä, Anssi. mä ainakin sen sanon, että tässä tapauksessa, kun mä tein, mä unohdin tuossa sanoa tosiaan, että kun oli toi teemamelodia-aihelma, josta vähitellen, anteeksi jos mä nyt vähän niin kuin ikään kuin luen paperista. Kokonainen kappale lauluksi klaanin henkilössä sammakoissa oli siis mustalaisverta, josta se ensimmäinen assosiaatio syntyi, ensimmäinen yksinkertainen ajatus, assosiaatio ja mustalaisasteikosta. Ja tämän ilmiselvän yksinkertaisen assosiaation myötä teeman melodian syntyminen tapahtui nopeasti ja spontaanisti, koska ja yksinkertaisuus on usein valttia, eikö niin? No, nyt mä lopetan. Okei, kiitos. Tuleeko mitään kysyttävää? Mikäs se biisi siinä, joka siinä putkakohtauksessa Aito Mustalainen laulaa, niin oliko se myös sulle? Ei, sehän on vanha, Joo. vanha varmaan trad jopa, vai mä en tiedä. En mä tiedä sitä itse asiassa. Laulavihan siis oli niitä tango-laulajia oikeasti. Joo. Ja mistä mulle tuli se mieleen, että se on saakka se kävelemään. Ja se tuli sitten laulaa. Joo, olihan siellä paljon muutakin musiikkia kuin tätä skorea, erilaisia pätkiä. Särkyneen sydämen katua alussa ja mitä kaikkea sitten olisi I saw her standing there, missä tytöt oli vokoilemassa. Mutta siis tässä joka tapauksessa on hyvin paljon sitä originaalskorea eri muodoissa, mutta melkein siitä yhdestä ja samasta teemasta toi kaikki oli väännetty. Mutta se, mikä hautajaiskohta, tai siis siinä ihan alussa oli jo, se kappale oli sitten In Memoriam nimen saanut pätkä, erilainen pätkä, joka ei toistunut oikeastaan kuin kerran vaan siellä. No joo, no sitten oli tämä, joka mua vähän jälkikäteen tuossa näin pitkästä aikaa taas kun näkee, niin hiukan melkein nousee punaposkiin, kun se kohtaus, missä Aleksanteri Sammakko junior otetaan kiinni siellä rappusissa. Siinä piti lykätä ihan hirvittävällä tämmöisellä innolla Ennio Morriconen sovituksellista juttua siihen. No, tämä oli jo, se oli jo, tämä Ennio Morricone oli päässyt mulla ryöpsähtämään jo arvottomissa, jonka pääteema on ihan siitä Hyvät, pahat ja rumat jinglestä johdettu. Mutta tässä mä sitten menin vielä pidemmälle, että nyt sitten sitä Ennio Morriconen Hyvät, pahat ja rumat loppukohtauksen kaksintaistelun tai kolmintaistelun loppukohtauksen sitä paisuttelua mä siinä yritin tuossa
käyttää hyväkseni Mikan luvalla, kyllä, koska Mikakin tunnustautui jo ennen arvottomia Morricone-faniksi, jolloin meillä oli paljon yhteistä siinäkin jo silloin aikoinaan. Ja vieläkin, tehdäänkö joku Morricone-elokuva? Joka leffassa on ollut. Joka leffassa on ollut jotain, joku pieni vinjetti siihen suuntaan, kyllä. Ja sähän tapasitkin Morricone. Mä sain nimikirjoituksen. Aivan. No, joo. Ei kun kerrotaan nyt sekin vielä, kun tämä tapahtui vuonna 1999 Bonnissa itse asiassa. Bonnissa oli elokuvamusiikin biennaale, johonka minut kutsuttiin filmiorkesterin kanssa esiintymään. Soitettiin siellä Juha-elokuvan säestys, siis live-säestyksenä Juha-elokuvan musiikki. Ja sitten kävi vielä sillä, että Ennio Morricone oli kutsuttu sinne kunniavieraaksi. Ja mä menin moikkaamaan välillä Kölniin Mikaa, kun hän siellä L.A. Without a Map -elokuvaansa esitteli. Ja samalla mut sitten siinä esiteltiin Dieter Köstlich-nimiselle kaverille, joka oli siihen aikaan siis Saksan paikallisen elokuva-akatemian päällikkö. Ja Dieterille mä sanoin, että kun tuo Morriconekin on tuolla Bonnissa ja niin poispäin, että mitenköhän sen kanssa pääsi juttu sille vielä. Dieter sanoi, että älä mitään, hän tulee kanssa sinne huomenna. No, ajeltiin takaisin Bonniin ja sitten jossain vaiheessa Dieter Köstlich tulee ja koputtaa mua olkapäälle, että hei, tuppa nyt tuolla on toi Morricone, sille hänellä olisi audienssi minulle siellä. Ja no, puoli tuntia siinä peräti sitten höpötettiin tulkin välityksellä toki, koska Morricone ei tietääkseni osannut muuta kuin Italiaa, että hän ei ollut vaivautunut tai halunnut tai miten ikinä. Ei tarvikaan. Kyllä italian kielellä pärjää hyvin, mutta mä tarvitsin siihen tulkin kuitenkin sitten väliin. Ja hän sitten kuunteli sujuvasti, kun hän kysyi, että mistä mä niin kuin tulin, miksi mä tulin Bonniin ja niin pois. Mä sanoin, että tämä nyt on kyllä aika lailla hänen Morriconen syytä. Mä aikoinaan innostuin hänen musiikistaan elokuvissa ja nimenomaan spagettiwesterneissä ja nimenomaan Hyvät, pahat ja rumat oli tehnyt niin suuren vaikutuksen, että sen takia tässä on tullut jatkettua musiikin tekemistä ja lopulta sitten päätynyt Bonniin asti esiintymään biennaaleen ja tapaan hänet. Hän kyseli vielä sitä, että missä tämäkin paikka on, missä mä näin näitä elokuvia. Mä kerroin, kuinka piti välillä Haaberveltä Ouluun matkustaa bussilla katsomaan. Ja kaikkea tämmöistä, niin siitä palkkioksi hän raapaisi mulle Hyvät, pahat ja rumat teeman. Ihan omin käsin teki nuottiviivaston. Harmi, kun mä en ottanut mukaan sitä nuottiviivaston, johon sitten kirjoitti tuon teeman ja siihen omistuskirjoituksen. Ja sitten mä sanoin, että eikö nyt saisi Mikallekin vielä? Kyllä. Mika sai myös oman omistuskirjoituksensa. Että näin meitä aina joskus välillä, miten se nyt sanotaan, palvellaan. Morriconehan meillä on suuri tosiaan. Meillä on nyt bändikin ollut, missä Anssi poikien kanssa soitteli Hyvät, pahat ja rumat. Hyvät, pahat ja rumat on edelleen hallussa ja meillä on kyllä yksi juttu vielä varmaan tekemättä meinaan. Ollaan vähän suunniteltu semmoista, että mennään Espanjassa sinne Valladolidin lähelle olevaan Cemetery of, mikä se oli, Hiljaisuuden hautausmaalle katsomaan. Raahataan sinne joku pieni screen ja katsotaan Hyvät, pahat ja rumat siellä. Kunnon fanitusta. Okei.
Okei. Kiitoksia, Anssi. Kiitos. No, tässä ihan muutaman sanan sanoin, niin Jussi, just päästän Jussin ääneen Klaani-romaanista, niin ihan Tauno Kaukosesta. Eli hän oli tosiaan isäni 29 vuonna syntynyt Tampereella työläisperheeseen. Ja hyvin paljon kiersivät perheen kanssa ympäri Suomea. Puolta vuotta aikaisemmin, ennen kuin hän syntyi Koivistonkylässä Tampereella, he asuvat vielä Viipurissa. Ja monessa paikassa myöskin Tampereella. Kirjoitusvaiheessa varmasti asui Ispalan portaiden juurella siinä. Ja kuten klaanitarinastakin voi aavistaa, niin kyllä aika isäni kohdalta aika autenttinen tarina. Hän ei ollut missään sammakoiden suvussa, mutta hyvin paljon tuossa Aleksanterissa on hänen nuoruuden kokemuksiaan. Ja rötöstelyn, hänen isänsä kuoli sillä tavalla, että isäni oli 13-vuotias ja sitten varmasti siellä kotona ei ollut oikein sopivaa auktoriteettia, kun äitikin oli siellä Finlaysonilla kutojana pitkät päivät, niin poika sai vähän rötöstellä ja tämmöisen kauden jälkeen sitten sai isomman tuomion ja sieltä päästyään vapaaksi, niin päätti muuttaa Tampereelta niistä ympyröistä pois ja muutti tuonne äitinsä sukutilalle Petäjävedelle, jossa asui sitten muutaman vuoden ja tapasi siellä äitini ja muuttivat sitten vuonna 1952 takaisin Tampereelle Keskustori 1 kuulemma lastillinen perunoita, ei mitään muuta. Yksiö, missä asui 2 muutakin henkilöä, että se oli sitä aikaa. Mutta hän alkoi sitten kävi kyläilypiiriä ja oli Raksalla maalarina ja 3 kertaa oli Pirkanmaan kirjoituskilpailun palkinto siellä, 2 kertaa voitti. 63 vuonna viimeisen kerran ja samana vuonna ilmestyi myöskin Klaani-romaani, jonka jälkeen hän sitä aika rohkeasti heti jättäytyi ammattikirjailijaksi. Oli tietysti ikävää, että hänen elinkaarensa päättyi vasta jo 50-vuotiaana ja ehti kirjoittaa Klaanin lisäksi vain 2 muuta romaania. Se on ehkä se yksi syy, minkä takia Tauno Kaukosta ei sillä tavalla tunneta, että tuotanto on aika kapea. Myöskin hänen kustantajansa Velingers lopetti kaunokirjallisen kustannustoimintansa ja uudella kustantajalla sitten ei kovin hyvin tunnettu Tauno Kaukosta. Unelmia kyllä, joo, ja joku sen näytelmänkin ja löysin sieltä sen ruotsinkielisen yhden TV-näytelmänkin tuolta Ylen elävästä arkistosta. Semmoisia ja tosiaan harmi, että hän menehtyi sitten siinä kohdassa, kun olisi saanut tämmöisen hienon tiedon, että Klaanista olisi päässyt myöskin Valkokankaan. 63 vuonna tosiaan, se oli 63 vuonna, samana vuonna kun Klaani-romaani ilmestyi, niin samana vuonna tehtiin elokuvasopimus, joka kaatui sitten muistaakseni tähän näyttelijälakkoon ja rahoituksen puutteeseen. Ehkä oli ihan hyvä, että sitä ei tehty silloin. Vai mitä luulen? Olisitko sä tehnyt se, jos olisi tehty meidän rimiikkiä? Niin, mä vähän luulen kai. Se tiedä hyvä, että se hanke kaatui ehkä. Näin mä luulen, näin mä ajattelen. Mutta tosiaan mä päästän tässä ääneen Jussi Lahtisen, historiatutkija ja mielelläni kuulen sinun kertovan Klaani-romaanista. Joo, kiitoksia. Voisi heti ekana sanoa, että on ollut kyllä hienoa kuunnella tässä niin kuin fanina, sekä elokuvan että musiikin fanina. Itse näen, että Samuli Sammakon hahmo on ehkä itselleni yksi elokuvahistorian sykähdyttävimmistä hahmoista. Mutta sitä voisin sanoa, eka se, että tämä elokuva on selkeästi jäänyt suomalaisen elokuvan kaanoniin ja musiikki on jäänyt suomalaisen musiikin kaanoniin. Mutta Tauno Kaukosen romaani Klaani
on kyllä periaatteessa tunnistettu tärkeäksi kirjaksi, mutta ei sitä kovin montaa riviä ole suomalaisissa niin kuin kirjallisuushistorioissa, ja sitä voi sanoa jossain suhteessa pikkusen unohdetuksi romaaniksi sen merkittävyyden, kun miettii sitä, kuinka merkittävä se on. Palaan kohta siihen, että mikä tekee siitä merkittävän romaanin. Mutta eikä voisi varmaan kysyä, kaikki olette nähneet elokuvan, mutta kuka on lukenut kirjan? No niin, laskisinko, että aika hyvin, mutta kuitenkin sanoisinko 1/4. Ja kaiken järjen mukaan elokuva on sykähdyttänyt, että on halunnut tulla tänne katsomaan. Niin tätä tosiaan romaani, niin kuin itse asiassa tosi monia muitakin romaaneita, niin helposti sitten unohtuu ja jää sitten historian pimentoon. Itse teen väitöskirjaa Tampereen yliopiston historian tutkinto-ohjelmassa 1970-luvun työläiskirjallisuudesta ja siitä yhteiskuntakuvasta, josta tällaiset niin sanotut työläiskirjailijat, jotka itse asiassa nykyään vähän, voisi sanoa jopa sukupuuttoon kadonnut kirjailijan laji, eli itse oppinut niin kuin Tauno Kaukonen, työläiskirjailija. Mä teen tällaiset kuin Hannu Salama, Alpo Ruut, Pirkko Saisio, saattaa olla tuttuja, Jorma Ojaharju. Ja sitten kun mä mietin sitä, että mihin traditioon nämä 70-luvun duunarikirjailijat tai sitten vasemmistokirjailijat kiinnittyy, niin aina tulee Toivo Pekkanen mieleen, Väinö Linna tulee mieleen, Lauri Viita tulee mieleen, mutta yhä uudestaan mulle tulee niin kuin ajatus siitä, että Tauno Kaukosen klaani on ollut itse asiassa tässä tosi vahvana inspiraationa ja ehkä edelläkävijänä tällaisessa niin sanotussa työläisrealismissa Suomessa. Voisi vielä nopeasti sanoa taustaksi sen, että 1970-luvulla julkaistiin valtavasti tällaista niin sanottua työläisrealismia, mikä nyt on käytännössä sitä, että niin kuin kirjoitetaan realistista kaunokirjallisuutta, niin kuin Väinö Linna täällä Pohjantähden alla tyyppistä työväenluokkaisesta näkökulmasta käsin. Sitä 70-luvulla tehtiin tosi paljon, ja 80-luvulla, itse asiassa samana vuonna kuin Kekkonen erosi, niin yhtäkkiä samana vuonna tämä työläiskirjallisuuden genre hävisi käytännössä kokonaan Suomesta. Ja sitä ei käytännössä ikinä tullut takaisin, paitsi nyt 2020-2010-luvulla yhteiskuntaluokka on uudestaan tunnustettu kaunokirjallisuudessa. Mutta tämä Tauno Kaukosen klaani, eli tämä on 1963 ilmestynyt. Ja tämä on niin kuin, voisi sanoa, että tämä on niin kuin ensimmäinen 60-luku, monille varmaan ehkä tuttukin vuosikymmenestä, sanotaan radikaaliksi ja tällaiseksi niin kuin estottomaksi. Niin tämä Tauno Kaukosen klaaniromaani on itse asiassa vähän niin kuin ennen kuin nämä monet muut sellaista niin kuin kuvakieltä ja sisältöä ja sitä, niin kuin miten asiat sanotaan, niin kuin ne on tälleen rivosti. Niin tämä on esimerkiksi ennen Hannu Salaman juhannustansseja, joka oli seuraavana vuonna oikein kunnon kohun aiheutti, ja Hannu Salama joutui Jumalanpilkan oikeudenkäytössä käytännössä vankilaan, mistä Kekkonen hänet arvotti. Mutta pointti on se, että klaani julkaistiin tällainen niin kuin roisi työläiskirja, missä kerrotaan niin kuin tällaisesta niin kuin työväenluokkaisesta maailmasta, missä ei ole tällaista vasemmistolaista idealismia, vaan tällaista raaton realismia, tällaista mitä elämä oikeasti on. Niin kuin sanottu, omakohtaista kuvakieltä. Ja itse asiassa tämä romaanihan kerrotaan minä-muodossa. Eli Aleksanteri Suurisammakko on minä-kertoja siinä, että se vielä tekee sitä enemmän henkilökohtaisen. Niin se on itse asiassa aika, niin kuin se mitä 60-70-luvulla sitten sen jälkeen tehtiin tosi paljon samantyyppistä. Että niin kun otettiin tällainen joku yksilö tai yhteisö, joka on tälle yhteiskunnan vähän niin ulkopuolella, niin todella paljon tuli tällaista kirjallisuutta. Ja tästä ehkä suurin merkkiteos on Hannu Salaman Siinä näkijä, missä tekijä vuodelta 1972 sitten, mikä oli sitten tällainen kommunistisen alakulttuurin manifestaatio toisen maailmansodan aikana. Mutta siinä oli sama juttu, niin kun näitte taas elokuvassa, niin tämä yksi teema on tietysti perhesuhteet ja tämä
koko yhteisö, mutta se, että miten päädytään, miten yksilöt, miten yhteisö päätyy yhteiskunnan ulkopuolelle, miten yhteiskunta esiintyy poliisina ja väkivaltakoneistona ja sitten ollaan jotenkin sitä ulkopuolella. Niin Klaani on jotenkin tässä niin kuin uraa uurtava teos. Ja sitten se on pakko korostaa, niin kuin tässä sanottiinkin, että tämähän oli Tauno Kaukosen esikoisteos, äärimmäisen menestynyt, äärimmäisen palkittu. Ja itse asiassa, kun miettii suomalaista kaunokirjallista kanonia, niin aika harvoin loppujen lopuksi esikoisteokset on ne, niin kuin, mistä kirjailija muistetaan. Tämä oli todella spesiaalitapaus, tämä vuoden 1963 Klaani. Mutta sitten mä voisin sanoa sen vielä, että mikä siinä siis Klaanin erottaa tällaisesta niin kuin työläiskirjallisuudesta ja sitten tekee itse asiassa aika erityisen yksi asia. Ja se on se, että se ei kiinnity, jos mä nyt muistan yhtään oikein, mä nyt just olen lukenut sitä ihan kokonaan, se ei kiinnity mitenkään, niin kuin millään tällaisella niin kuin, siinä ei viitata mihinkään todellisiin tapahtumiin, siinä ei viitata todellisiin paikkoihin, se ei kiinnity mihinkään ajankohtaan, vaikka siitä pystyy lukemaan esimerkiksi sen Pispalan, siitä pystyy lukemaan, että se on todennäköisesti sodan jälkeistä tai sodan jälkeisiä aikoja, mutta se on käytännössä tällainen yleisinhimillinen maailma, missä kuvataan tätä ihmisen, yksilön ja yhteiskunnan vastakkainasettelua ja sitä, miten se suvun perinne sitten vie ihmistä jonnekin suuntaan, niin se erottaa tämän lähes kaikesta tällaista työläiskirjallisuudesta ja ennen kaikkea siitä kuuluisimmasta, eli Hannu Salamasta, joka oli äärimmäisen vahvasti siinä niin kuin suomalaisessa kommunismissa kiinni. Voisi tähän sanoa, itse asiassa siinä näkemissä tekijä, missä on todella jossain suhteessa samanlainen asetelma, niin se on itse asiassa vähän haastavampi lukea nykyään, koska siinä pitäisi tietää, mitä suomalainen kommunismi oli 1940-luvulla. Ja jos suomalainen kommunismi ei nyt niin kauheasti kiinnosta, niin siitä kirjasta menee kyllä tehoa, toisin kuin Klaanissa. Niin tämä on niin kuin se Klaanin ehkä se, että miksi se on jossain suhteessa, voisi sanoa, jossain suhteessa mielenkiintoisempi jopa teatterisovituksena nyt, koska sen pystyy asettaa jonnekin muuallekin kuin sinne jatkosotaan, kuin siinä näkemissä tekijä. Mutta tällaisia niin kun, periaatteessa sellaisia, niin kun mikä siinä Klaanissa on erityistä, niin nämä on niitä asioita. Totta kai se on loistava kirja, realistista kerrontaa, dialogin juhlaa ja äärimmäisen mielenkiintoisesti kuvattu se, mitä nykyäänkin voi miettiä tätä syrjäytyneisyyden tematiikkaa ja sitä, miten ihminen, miten yhteisö, miten perhe päätyy tilanteeseen, missä yhteiskunta esiintyy ainoastaan pakkovaltana. Sehän on todella yleisinhimillinen. Ja senhän voisi dramatisoida myös esimerkiksi niin kuin moderniin maailmaan, jos joskus haluttaisiin. Sä olet lukenut nyt isän ja niin nämä kaksi muuta kirjaa. Entä sitä kolmatta? Et ole ehtinyt jo. Ne on hyvin erityyppisiä. Seuraava kirja, 72 muistaakseni, Surmaisuuden linnun on dekkari. Ja jokuhan piti sitä parodiana ja Iltalehdessä oli isot työpit, että syksyn paras romaani sai murska vastaanoton. Sitä oltiin niin eri mieltä sitten laidasta laitaan. Mutta tuleeko jotain kysymyksiä vielä kirjasta tai? Paikkojen valinnasta. Miten on valittu sellaisia hyvin osuvia paikkoja esimerkiksi Pispalasta. Mä kiinnitin huomiota, että siihen käytiin Siurussa. Aika moni täällä sanoo esimerkiksi, että Siurua on pikkupispalaksi. Sehän on hyvin samantyyppinen alue, mitä on Pispala. Niin millä perusteella te lähdette hakemaan niitä paikkoja, että nämä löytyy täällä maisemaan, mitä ne haluatte näyttää? Tämä kyllä kuvauspaikoista. Kyllä ihan sitten haetaan, tai sitten tiedetään jo. Mulla on ollut moni elokuvakin asia, mutta sitten tietenkin haluttiin käydä muuallakin vähän laajentaa. Ja tosiaan tuo paikka, ja mainitsin. Siinä oli vanha linja-autoaseman nurkat ja
näkyy aika paljon joo. Tosiaan se ainoa, mikä ei ollut Tampereen seudulta, oli se Mirjan kotitalo siellä mukaan. Mä en kysyisin sitä varmaan, mutta kun tämä nyt täällä on onnellisesti päättyy ja sitten tulee hyvä ihminen teatterissa täällä, mutta siinähän alkuperäisesti se meni sinne kauppahalliin Varkaisiin ja sitten poliisit vei, kun tämä reissu nyt tuli tehtyä. Ja sitten sitä oli niin surullinen sen takia, että tämä ei sitten olekaan ihan sama. Ei tästä ole, mäkään itsekään tiedä minkä versio. Tästä on suomalaisesti 2 versiota tästä elokuvasta. Ja siinä alkuperäisessä versiossa on se juttu. Ja mä en tutkijakin, koska mä luulen, että tämä olisi se alkuperäinen pitkä versio. Niin sanottiin 2 tuntia oikeastaan. Siitä, silloin kun, jos ulkomaille tehtiin vähän lyhyempi versio jostain syystä, kun se myytiin johonkin, ja silloin leikattiin negatiivi fyysisesti. Onko se sitten, sitä ei ole palautettu alkuperäistä negatiivia siihen muotoon, mikä se alkuperäinen versio on. Suomessa teattereissa pyöri kaikki se alkuperäinen versio. DVD oli miksi tehty sitten tästä, jos ei sitä alkuperäistä negatiivia ei palautettu, niin kuin piti palauttaa. Mutta sehän niin päättyi ihan eri meininkeihin. Että tuli pelastuksen vai ei se pelastunut? Kyllä se nyt pelastui, kun sille laulettiin ja se kalasti. Kyllä se pelastui, joo. Mitä muita kohtauksia puuttuu? Siitä puuttuu alusta se kodin esittelyjakso ja antikvariaatti, mikä se meni siinä alussa. Äitin mies, joo, se on yksi kohtaus. Tai henkilöä. Joo. Teatterissa on niin pikeä vaikka. Niin. En tiedä, että joo, musta olisi kiva nähdä se. Mika. Minna täällä, hei. Moi. Eikö sä tuu tänne? Heinälanton kohta. Tuu tänne nyt, kun näyttää hyvänen aika, saat tänne. Mä kuulin, että sä olit täällä, mutta mä ihmettelen, miksi sä oot täällä edessä. No, laujo. No, hyvältä. Enää ei niin kauheasti katsoa. Hei, pitkästä aikaa. Hei. Minna. Minna kertoo jotakin Tispalaa ja Hurjista vuosista tai päivistä. Onneksi, sanotaan näin, että onneksi siihen aikaan ollut tämmöistä kuin niin kuin some. Lipsa Sealed. Ehdottomasti hienompääkin se ikinä. Ja nyt mä liikutun. Sanotaan, että huikeaa. Sääli, että moni ei enää ole. Joo, aika moni on lähtenyt tonne sammakkojen ullakolle. Siksi on tärkeää, että siellä planiromaani.fi-sivulla sitten on haastatteluja mahdollisimman monesta tekstejä, niin kuin sustakin huomenna kirjoitettu.